kansalaisvapauksien puolustaminen on hyvin usein, pahoittelen kielenkäyttöä, kusipäisyyden puolustamista. Vapaudet kun mahdollistavat aina myös huonon käytöksen. Mutta vapauksien pois ottaminen olisi vieläkin huonompi vaihtoehto. Ja juuri sitä hallitus tällä hetkellä yrittää, kun se pyrkii saamaan maalittamisen rikoslakiin. Kun tämän tosiasian ottaa esille, alkaa tyypillisesti vastaväitteiden sarja tuli. Tällä videolla pyrin vastaamaan näihin vastaväitteisiin niin hyvin kuin pystyn. Miksi kannatat maalittamista ja vihapuhetta? En kannata maalittamista ja vihapuhetta. Kannatan laajaa sanan vapautta, koska se suojaa kansalaisia viranomaisten mielivallalta ja on ehdoton edellytys demokratialle. Diktatuureissa on paljon eroja, mutta niillä kaikilla on yksi yhteinen piirre. Jokaisessa viedään kansalaisten ilmaisun Mitä pahaa maalittamislaista voisi seurata? Tämä on hyvä kysymys. Ja vastaus on se, että me emme koskaan tiedä, kuka milloinkin valtaa käyttää. Sen takia viranhaltijoista tulee aina olettaa pahinta. Kun me näin teemme, oletamme viranhaltijoista ja vallankäyttäjistä pahinta, on itsestään selvää, että lainsäädäntöön ei haluta päästää pykäliä, joita voisi väärin käyttää. Maalittamispykälä on nimenomaan pykälä, jota voidaan väärin käyttää kansalaiskeskustelun tukahduttamiseksi. Millä perusteella maalittamislaki tukahduttaisi kansalaiskeskustelua? Maalittamisen ja vihapuheen kriminalisoimisella viranomaiskontrollia hivutetaan lähelle niin sanottua sananvapauden ydinaluetta eli yhteiskunnallista ja poliittista ilmaisua. Aina kun liikutaan lähellä ydinaluetta on riski sille, että niin sanotut ajan hengen vastaiset mielipiteet pyritään muuttamaan rikollisiksi. Tästä käytännön esimerkkinä toimii kiihottaminen kansanryhmää vastaan pykälä. Päivi Räsästä vastaan nostettu syyte on käytännössä pyrkimys kriminalisoida osa yhteiskunnallisesta keskustelusta. On edelleen mahdollista, että niin käy. Oikeusprosessi on kesken. Maalittaminen, vihapuhe, disinformaatio ja muut epämääräiset käsitteet ovat täydellisiä välineitä toisin ajattelijoiden vaientamiseksi. Kun lukee hallituksen tuoreen lakiluonnoksen maalittamisesta, ensimmäinen ajatus on, että jaahas, tämä pykälä on Kiinasta. Luonnoksen mukaan maalittamista on, jos tarkoituksella tietoverkkoa hyväksi käyttäen pyrkii saamaan henkilöön kohdistuvan järjestelmällisen häirinnän. Poliitikkoihin kohdistuessa tähän on lisätty niin sanottu harkintalauseke, ja rikollista olisi poliitikon sellainen arvostelu, joka ylittää sen, mitä voidaan pitää yleisesti hyväksyttävänä. No, kuvitellaanpa nyt Suomeen hetkeksi umpikonservatiivinen ministeri, joka pikkuhiljaa ujuttaa lainsäädäntöön asetuksia, joilla hankaloittaa abortin saamista. Samaan aikaan sattumalta syyttäjäksi on valikoitunut syvästi uskonnollinen mies, joka vastustaa naisten aborttia. Naisten oikeuksia puolustava vaikuttaja kiinnittää tähän huomiota ja kehottaa seuraajiaan kymmeniä tuhansia. Lähettämään ministerille palautetta. Tällaisessa tilanteessa maalittamislaki antaisi syyttäjälle täydellisen välineen pyrkiä osoittamaan, että vaikuttaja on tarkoituksellisesti tietoverkkoa hyväksi käyttäen pyrkinyt ministerin järjestelmälliseen häirintään tavalla, joka ylittää sen, mitä voidaan pitää yleisesti hyväksyttävänä. Sitten jos vielä vähän lisätään mielikuvitusta ja viranomaisten tarkoitushakuisuutta, niin tällä pykälällä päästään todella dystooppisiin oikeudenkäynteihin. Kannatatko rajatonta sananvapautta? En kannata. Kaikkialla maailmassa jokin osa ilmaisusta on säädetty rangaistavaksi, ja niin myös pitää olla. Muussa tapauksessa voisi esimerkiksi myydä ihan mitä tahansa tuotteita tai palveluita lupaamalla niistä ihan mitä tahansa. Sananvapauden ydinalueelle eli poliittiseen ja yhteiskunnalliseen ilmaisuun ei kuitenkaan pitäisi koskaan säätää mitään rajoituksia. Kansalaisilla tulee aina olla oikeus ilmaista omat yhteiskunnalliset näkemyksensä, olivatpa ne muiden mielestä kuinka törkeitä hyvänsä. Tämä on demokratian ehdoton edellytys. Ja tästä kannattaa olla hysteerisen tarkka. Kun jotain pääsee lainsäädäntöön, sitä ei sieltä pois saa. Sen jälkeen ainoa mahdollisuus on luottaa viranomaisten hyvän tahtoisuuteen, eikä sekään aina riitä. Historia on opettanut, että jos jotain voi väärinkäyttää, ennen pitkää tulee joku, joka sitä myös väärinkäyttää. Miksi vähättelet maalittamista ja vihapuhetta? En vähättele. Sen sijaan hallitus liioittelee. Maalittamisessa ei kenenkään henki, terveys, tai edes toimeentulo ole uhattuna. Maalittamisesta seuraa joidenkin virkamiesten, poliitikkojen ja kenties toimittajien työn lievä hankaloituminen. Se on kiusallinen ilmiö, mutta se ei missään tapauksessa oikeuta kansalaisten perusoikeuksien rajoittamiseen ja suuntukkimiseen laivoimalla. Nyt esitetty keino on täysin ylimitoitettu. Eikö maalittamiselle voi tehdä mitään? Kyllä voi. Nytkin rikoslaissa on vino pino pykäliä, joilla voidaan rangaista sellaisesta toiminnasta, jota nykyisin on alettu nimittää maalittamiseksi. Tämä todetaan jopa oikeusministeriön omassa muistiossa. Lisäksi yksilö voi tehdä itse kaikenlaista. Ensinnäkään kenenkään ei ole mikään pakko olla somessa. Jos päättää olla somessa, voi estää tai vaientaa käyttäjiä, joka vähentää merkittävästi itseensä kohdistuvan vihaisen puheen määrää. Sähköpostiin saa kaikenlaisia filtreitä, puhelinnumeronsa saa salaiseksi ja niin edelleen. Keinoja löytyy. Jokin rooli on myös sietokyvyllä. Esimerkiksi sairaanhoitajan tulee sietää eritteitä, palomiehen savua ja portsarin jatkuvaa itseensä kohdistuvaa solvaamista. Eri ammateissa on erilaisia haittoja jotka tulee joko sietää tai vaihtaa alaa. Vapaassa yhteiskunnassa on aina tietty määrä kiusallisia lieveilmiöitä. Niistä ei lopullisesti pääse eroon muuta kuin luopumalla vapaudesta, eli järjestämällä valvontayhteiskunnan. Juuri sitä hallitus yrittää, mutta ei kannata suostua. Vapaus on suurempi arvo.